Aivan tavallisia ruumiita lehdessä, aivan tavallisia otsikoita, aivan tavallisia asiantuntijalausuntoja. Aivan tavallisia puita, kun kaikki on kamalaa, tavallisen kamalaa. Ja eikö jokainen uusi ruumis kevenä veronmaksajien taakka ympäristökuormitusta parana yritysten kilpailukykyä, tuotetaan liikkuvan taakse. Löysä posti, että mitä vittuu. Heikommat sortuu, come on, ora, koska vittu putsi muamme rakkaus, ABC moottoritie. Kaava liikekeskus, come on, right, fantastista. Yes! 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 Entä se oppilas, joka päättää pistää posseliokselle kanssa sairaan säännettömän poikkeustapas vai ehkä terveen kaikista, kun ymmärtää vetä johtopäätöksen tästä saatanan paskaämpäristä kuseen hajuisesta ABCn kusilaarista nimeltään Suomi. Painetaan hoituskaistaa hampaat kylmessä perille. Jätetään sossu työkkönen aihe 4 kuukautta aika iäisenä puhelimyrsä. Lossin polttelut, supun vetämiset, palaneet luottotiedot, yksi on joka mustin ja alta asfaltiksi väliin. Säästyy vittu nekin pullat vaalivalvojaisiin. Yes! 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 Yes!